Seuraavana on lyhyt esittely Suomen retkiluistelijoiden sivustosta ja sen sisällöstä ja sen sivuston työkalujen käyttämisestä. Eli sivustohan löytyy osoitteesta www.skrinnari.fi. Ja sivun latauduttua tänne pitää kirjautua. Jos ei kirjaudu, niin ei näe kuin jotain rajattua informaatiota. Vanhentuneita retkiraportteja ja jääraportteja ja sen sellaista. Ja ensimmäisellä kerralla, kun tänne kirjautuu, niin pitää kirjautua käyttäen jäsennumeroa ja omaa etunimeä salasanan. Se onnistuu tällä vasemman puolen vaihtoehdolla. Logga in med användare kautta lösenord. Jos tämä tulee tällä tavalla englanninkielisenä tämä sivu, niin tätä oikeasta yläkulmasta löytyy kielivalinta, josta voi valkata suomen, niin voi olla vähän helpompi. Noin nyt on parempi. Kirjaudu jäsennumerolla kautta etunimelläsi. Ensimmäisellä kerralla käytätte tuota, ja teillä pitää olla silloin Suomen ladun jäsenkortti ja erityisesti Suomen retkiluistelijoiden jäsenkortti. Mikään muu jäsenseura ei kelpaa kuin Suomen retkiluistelijat. Ja sen jälkeen, kun olette tällä kerran kirjautunut sisään, niin sitten voitte sitten omista asetuksista määrätä, että voitte kirjautua myös Facebook-tunnuksilla tai Google-tunnuksilla. Tämä luo kirjautuminen vaihtoehto, niin älkää koskeko missään tapauksessa tähän. Tällä ette pääse mihinkään järkeviin tietoihin käsiksi. Ja kirjaudun nyt tuolla Google-tunnuksella, niin nähdään, mitä tässä sitten tapahtuu. Mä olin tällä selaimella Google jo kirjautuna, niin ei tarvinnut syöttää mitään, se meni automaattisesti sisään. Ja nyt päästiin varsinaiselle sivustolle. Täällä näkyy oikeassa laidassa mahdolliset retkikutsut, tapahtumakutsut, jäätiedot, sitten jäähavaintoja ja sitten tuolla alempana näkyy myös sitten retkiraportteja. Mennään niihin kohtaan. Ensimmäistä kertaa tänne tuutte, niin pitää mennä muuttamaan omat tiedot. Löytyy tältä oikeasta yläkulmasta on tämmöinen ukkelikuva tai tässä keskellä linkki omalta sivultasi. Otetaan täältä tämä oma sivu. Noin. Ja täällä näkyy sitten omat henkilötiedot, jotka on tullut Suomen ladun rekisteristä. Niitä ei voi muuttaa, ne pitää Suomen ladulle muuttaa, jos täytyy muuttaa. Sitten on oma puhelinnumero, emergency-osoite. Sähköpostiosoite, joka tulee myös suoraan Suomen ladulta, profiilikuvaa, luistelukartan kohdistuspistettä, oma esittely ja sitten on kytkemiset Facebookiin, kytkeminen Google-tiliin, liittyminen Stravaan. Niin ensimmäisenä kannattaa tehdä tämä, että kytkee joko Facebook-tunnukseen tai Google-tiliin tämän Skrinnari-tunnuksen, sen jälkeen voi näiden kautta suoraan kirjautua sisään. Sitten jos on Stravan käyttäjä, eli lataa suoraan jostain rannetietokoneestaan reittinsä tuonne Strava-palveluun, niin sitten kannattaa ottaa tämä liite Stravaan, koska silloin sieltä saa automaattisesti suoraan jääraportteihin ja retkiraportteihin luistellut reittinsä. Mulla ei ole Stravaa, niin minulla ei ole tuo käytössä. Mulla on käytössä vaan tämä kytkös Google-tiliin. Näiden lisäksi sitten täällä voi muuttaa luistelukartan kohdistuspistettä. Eli se, mikä alue näytetään oletuksena kartoilla itselleen. Kun minä toimin Jyväskylässä, niin mulla on Jyväskylässä tämä keskipiste. Kun mä raahaisin tämän täpään tästä johonkin muualle, niin sitten se keskitettäisiin eri paikkaan. Ei kosketa siihen nyt. Sitten määritetään alue, jota haluaa seurata. Tämä tarkoittaa, että miltä alueelta haluaa nähdä retkiraportteja ja jääraportteja ja muita. Ja mulla on tänne maalattu koko Suomi kahtena eri tämmöisenä alueena. Täältä vasemmasta laidasta löytyy tämmöinen työkalu, jolla voi maalata alueen. Näin. Voin rajata täältä alueen. Noin, niin nyt mulla olisi tuolla Ruotsista ja Norjasta uusi alue, mistä mä saisin sitten mun sivulle raportteja tai sähköpostiin ilmoituksia jääraporteista tai muista. Mutta mä en nyt halua tuota käyttää, niin mä otan sen tuosta pois. Tallennan noin. Eli täältä voi rajata tätä aluetta. Ei ole pakko tätä tehdä, silloin saa vissiin koko Suomesta vai mistähän se tulee oletuksena. Ok. Muuta tärkeintä ei tällä omat sivulla ole. Täällä on sitten erilaisia välilehtiä, joissa näkyy esimerkiksi
paljonko on luistellut retkiä ja niin poispäin vuoden aikana, mistä on tehnyt, missä vesistöillä on ollut, mitä jäähavaintoja on tehnyt, mitä on kommentoinut, mitä kuvia ja videoita on tänne jakanut, ei katsella niitä sen paremmin, tilastoja, lämpötiloja, ketä seuraa ja niin poispäin. Täältä olennaista on tämä sähköpostitilaukset kohta. Ja tämä kannattaa tarkistaa nyt sitten vielä. Ja täältä on syytä ruksata Suomen retkiluistelijat jäätiedot ja Suomen retkiluistelijat retkikutsut. Eli noin kun ruksaa, niin saa sähköpostia aina viestin, kun tulee uusi retkikutsu. Ja samaten jäätiedot, joka tulee noin kerran viikossa kauden aikana. Ja sitten täällä on ruottalaisten ja muiden vastaavia listoja, joita voi kanssa tilata, jos haluaa. Ja voi tilata myös tuon oman määritellyn alueensa jäähavainnot, jos haluaa, mutta siitä voi tulla aika paljon postia, niin sitä ei ehkä ei tarvitse pitää tilattuna. Noin. Palataan etusivulle. Eli täällä sitten seuraavat tärkeimmät on retkikutsut. Eli siellä on nyt huomenna Keski-Suomessa tarjolla nautiskeluretki ja sitten myöhemmin vuosikokous ja Kuopiossa joku muunlainen tapahtuma. Täältä nyt jos mä haluan ilmoittautua retkelle, mä klikkaan tuosta tuon retken linkkiä ja saan tiedot sitten paremmin siitä retkestä. Minä olen tämän retken kutsuja, niin mulla on täällä mahdollisuus päivittää tämän retken tietoja ja lähettää viestiä ja niin poispäin. Normaalilla osallistujilla, normaalilla seuran jäsenillä ei ole tämmöisiä tuolla, vaan näkyy pelkästään nämä retken tiedot, milloin se alkaa, missä kokoonnutaan, kuka on kutsunut ja minkälainen retki on tiedossa, joku kuvaus tästä retkestä. Ja sitten täällä alempana näkyy, että milloin ilmoittautuminen päättyy ja sitten on mahdollisuus ilmoittautua. Eli kun mä täppään tuosta ilmoittaudu ruksia, niin sitten sinne paukahtaa mun nimilistalle ja mun puhelinnumero ja niin poispäin. Ja nyt kun tämä on mun retki, niin mä voin myös täpätä, että minä olen siellä vetäjä. Tota mahdollisuutta ei teillä ole. Mutta jos retkelle haluaa, niin täällä ilmoittautuu. Ja täällä on sitten myös alhaalla kommentit. Jos tulee retkestä jotain kysyttävää, niin täällä tänne voi kirjoittaa kysymyksiä. Esimerkiksi voi sopia kimppakyydestä tai jotain sellaista täällä. Niin kaikki, jotka on ilmoittautunut retkelle, niin näkee sitten nämä täällä. Tämä on helppo. Palataan etusivulle. Sitten täällä on jäähavaintoja. Voi lukea täältä, että mitä on esimerkiksi Kutunjärvelle raportoitu nyt. Siinä näkyy, että Kutunjärvi on Pohjois-Savossa. Zoomataan karttaa vähän enemmän. Suonenjoen kupeessa tuossa. Ja siellä on sinistä jäätä, eli luisteltavaa, toiseksi parasta mahdollista. Jäätä on järven koko laajuudelta kantavaa, 6,5 senttiä paksua, eikä ole lunta. Hyvältä näyttää. Ja tässä voisi nyt olla sitten tähän raporttiin liittyen myös voisi näkyä joku reitti, missä on kuljettu tuolla tai jotain videoita tai kuvia. Mutta tähän raporttiin ei nyt liity sen paremmin mitään. Ja tässä näkyy nyt uusimmat niin kuin minun alueen jääraportit, ja koska mun alue yllätyi tuonne Ruottiin asti, niin täällä on esimerkiksi Ruottista, Norjasta pari raporttia näkyvissä. Näitä voi nyt sitten katella myös kartalla. Etelä-Suomesta ei ole raporttia juuri hetkeen tullut, mutta Jyväskylästä, jota Suonenjoelta löytyy nyt nuo raportit jostain kauempaa. Jos pannaan tuohon vähän pitempi aika, viikko, niin rupeaa raporttia ilmestymään paljon enemmän näkyville. Sitten voidaan laittaa myös GPS-reitit tänne näkyville. Niin nähdään sitten, jos jossain on retkeilty, niin nämä reitit löytyy tuolta sitten kartalta sitten raporttitäppien seasta. Tuolla näkyy punaisella nyt, että missä on luisteltu. Ja kun vielä likataan retkiraportit, niin sitten näkyy vielä retkiraportit, että mitkä on kirjoitettu millekin järvelle liittyen. Täällä on tämmöisiä tietoja löytyy näistä, ja jos klikkaa, niin sitten pääsee siihen varsinaiseen
jääraporttiin tuosta kyseisestä paikasta. Täällä näkyy sitten, että tämä jääraporttiin liittyy myös sitten retkiraportti. Mitäs muuta? Tosiaan sitten retkiraportit on täällä jääraporttien alapuolella. Täältä voi avata jonkun raportin vaikka tuosta Maunosen matalilla. Siellä sitä voi tykätä. Mä oon tykännyt jo tästä, näkee, että montako henkeä siellä on, 3 henkeä, paljonko on luisteltu, onko ollut plutauksia, onko ollut onnettomuuksia, onko seuraava virallinen retki vai yksityinen retki ja säätieto. Ja sitten kuvaus retkestä. Näkyy, ketä siellä on ollut mukana, missä on luisteltu. Siihen liittyvät jäähavainnot, sitten on kuvia tästä retkestä. Tuosta klikataan, niin se avaa sen kuvan tuolta. Noin. Ja sitten voi olla myös videoita. Täällä on siis video linkitetty tähän raporttiin. Ja näitä voi nyt sitten, näitä raportteja saa lisää samaten kuin jäähavaintoja, saa tämmöisenä listana tai sitten kartalla. Jos otetaan tuo lista nyt vaihteeksi täältä, niin täällä näkyy aikajärjestyksessä kaikki, mitä on viime päivinä tullut. Ja sitten tässä näkyy aina, että onko siellä kuvia, jotakin GPS-reittejä ja onko video. Tuossa on video liittyen tuohon raporttiin. Montako henkilöä, montako kilometriä ja niin poispäin. Sitten kun klikataan tuosta koko Skridskunet, niin sitten näkyy koko Skridskunetin raportit. Eli täällä näkyy sitten ruottalaisten ja norjalaisten raportit myös mukaan. Ja tässä on sitten erilaisia hakuvaihtoehtoja, millä voi hakea tarkemmin ja miltä ajalta näitä raportteja vielä lisää. Sitten se tärkein, eli jääraportin kirjoittaminen. Valittiin tuosta raportin kirjoitus, sitten voidaan joko hakea joku haluttu järvi täältä kartalta. Zoomaillaan sopivaan kohtaan. Esimerkiksi tuolta voidaan ottaa Muuratjärvi. Voin klikata nyt sen nimeä tästä ja se tulee valituksi mun raporttikohteeksi. Tai sitten mä voin kirjoittaa järven nimen tänne hakuun ja sitten tulee lista hakuun sopivista vaihtoehdosta ja sieltä valita sen, tai sitten täällä on tämmöinen pienempi listaus, mistä voi käydä sitten valkkaamassa järven. Yleensä se on varminta ottaa tuosta kartalta, että tulee varmasti oikein. Mikähän mä nyt otan tuolta? Voisin ottaa tuolta Tuomiojärvi, koska mä tiedän, mikä sen tilanne on. Noin. Nyt nähdään kartalta, että tuo järvi valittu. Sitten havaintoaika. Tuohon voi laittaa kelloajan vielä. Sitten mä laitan tänne tuota. Uskallan laittaa luisteltavaa, koska mä kävin tuon Lahden tarkistamassa tuossa päivällä tänään. Kokonaan jäässä. Havainnon lähde jäältä ilman luistimia. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja, mistä tämä havainto on peräisin. Voi kuulla kaverilta tai lukee lehdestä tai jotain kaikkea. Kaikenlaiset raportit kelpaa, mutta tähän yleensä kannattaa laittaa sitten se, että miten se on tämä tieto saatu. Mutta tämä ei ole niin tärkeä kuin tämä tieto, että mikä on luisteltavuus. Tämä on kaikista tärkeintä. Hyvin luisteltavaa on jää, joka on sileetä, lumetonta ja turvallista. Luisteltavaa on semmoinen, jossa voi olla jotain pieniä haasteita. Esimerkiksi jos on vähänkin lunta siellä, niin se ei ole enää hyvin luisteltavaa, vaikka kaiken puolin muuten voisi olla täydellistä. Tuomiojärven jää on nyt käytännössä ihan niin kuin erittäin hyvää, mutta se saattaa olla aavistuksen pinnaltaan pehmeätä vielä, koska eilen oli paljon vesisadetta ja nyt ei ole ihan kunnolla pakkasta ollut vielä. Niin mä laitoin vaan tämän luisteltavan, plus että se on pikkiriikkisen ehkä vielä ohutta, niin se voi olla sillä tavalla vähän normaalia riskaalle pelimpaa, niin tämä luisteltava on sopiva. Eli aina kun teette jääraporttia, niin ottakaa mieluummin vähän alakanttiin, älkää luvatko liikoja. Jos lupaatte vihreitä, eli hyvin luisteltavaa, niin se on kaikkien mielestä superpriimaa oltava sitten.
Sitten voi tähän pistää kuvauksen. Noin, mä kirjoitin tuohon vähän kuvauksia siitä. Voisi kirjoittaa tarkemminkin vielä esimerkiksi, että onko siellä lunta ja niin poispäin, mutta se voidaan myös tehdä täällä myöhemmin. Sitten tänne tulee omat tiedot tähän jääraporttiin. Huomatkaa nyt, että kun te raportoitte jotakin jäistä, niin te ette ole mitenkään vastuussa siitä raportista, että, että onko se kuinka oikein tai muuta. Se, joka käyttää teidän raportin tietoja, se on täysin itse vastuussa siitä, mitä se tekee sen tiedon perusteella. Eli ei tarvitse pelätä raportoida. Ei tarvitse pelätä, että joku menee hukkumaan sen takia. Kantavuus. Pistetään kantavaa. Jään paksuus 6 senttiä. Jään laatu. Teräs jää. Onko hova jää, luminen jää ja niin poispäin. Muita vaihtoehtoja. Luistelupinta. Pistetään nyt vaikka pehmeitä laikkuja, koska se, se ei ollut vielä ihan täysin ehkä kovaa aamulla. Pinnan tasaisuus. No se ei nyt ei ihan ollut täysin sileetä, niin pannaan tuo pääosin tasainen. Pinnan rakenne, paljasta. Vettä ei oikeastaan, vettä oli rannassa niin vähän, että sitä ei kannata laittaa enää. Pintalunta, lumeton. Pintaesteitä. Sinne saattaa tulla pintajäätä, jos siellä on vähän vettä, mutta koska vielä ei ollut, niin mä en osaa sitä sanoa, niin mä laitan vaan, että ei pintaesteitä ja plutausriski. Pistetään siihen korkea, koska se on aika ohutta vielä toi jää. Ja nämä on tämmöisiä hyviä lisätietoja. Mutta tärkeintä on se, että laittaa luisteltavuuden, paljonko on jäätä ja sitten sanallisesti voi kuvata. Nämä kaikki muut voi jättää pois. Sitten laitetaan lähetä. Sinne paukahti raportti. Mennään tuonne etusivulle, se näkyy täällä tuoreempana, Tuomiojärvi Jyväskylä. Siinä näkyy täppä. Noin. Samaan tapaan sitten, jos haluaa järjestää itse retken, niin voi kirjoittaa retkikutsu. Normaalit jäsenet voi järjestää vain omatoimiretkiä, seuraretkiä voi järjestää vain vetäjät. Ja täältä voi ottaa omatoimiretken kutsun. Sitten kirjoittaa tänne otsikon oma retki. Lähtisikö joku kaveriksi järvelle X huomenna kello 10? Ja sitten keksii kokoontumispaikan ja montako kaveria sinne maksimissaan ottaa lähtöaika ja julkaisi. Hyvin helppo. Jos ei ole luistelukaveria, niin täällä voi sitä haiskella. Ei ole pakko odotella virallisia retkiä, vaan kuka tahansa voi kutsua retkiä koolle. Siinä taisi olla nyt tärkeimmät täältä sivulta. Vielä täällä on tämmöinen keskustelualue, jossa näkyy uusimmat kommentit, mitä on eri raportteihin kirjoitettu. Täältä katsotaan vaikka Kiljusen Mikon kommentti täällä. Se on kommentoitu tuohon Maunosen retkeen. Siellä on joku kehunut videokuvasta ja Mikko kiittelee sitä sitten. Ja sitten on erikseen vielä omat keskusteluaiheet. Täällä voi olla keskusteluaiheita, jotka ei liity suurennasti mihinkään raporttiin. Niin niille on sitten oma välilehti. Ja täältä voi sitten katsoa, mitä niitä on. Esimerkiksi tuossa nyt minä olen kommentoinut Järvi-Härveli-keskustelua. Tämän näköistä. Täällä voi keskustella mihin tahansa retkiluisteluun liittyvistä aiheista ja myydä esimerkiksi varusteita ja niin poispäin. Valikoista löytyy kaikenlaista informaatiota koulutuksesta ja seurasta yleensä ja niin poispäin. Niitä voitte tutkia sitten tarkemmin. Kaikilla ei ole samanlaisia
valikoita, esimerkiksi tätä ylläpitovalikkoa ei ole välttämättä muuta kuin vetäjille ja näin poispäin. Sitten on vielä tämmöinen yksi bonus, eli nyt näiden jääraporttien kirjoittaminen kännykällä on yritetty tehdä vähän helpommaksi, niin sitä varten on olemassa erillinen osoite, tämmöinen kuin scritchco.net/app. Tämä on lyhin osoite jääraportointiin ja semmoiseen yksinkertaistettuun versioon. Laittakaa tuo muistiin ja kirjoittakaa kännykässä selaimeen. Sitten mennään sinne. Ja tämä pyytää kirjautumaan sisään niin kuin tuo tavallinenkin sivu. Kirjaudun Googlella sisään. Valitettavasti tämä on ruotsin kielellä. Tuolta jos vaihtaa kielen, niin se ei toimi suomenkielisenä. Täytyy kestää ruotsinkielisenä. Ja ensimmäisellä käyttökerralla tämä myös pyytää luvan käyttää kännykän sijaintia. Eli sille pitää antaa se lupa. Se ei kysynyt multa nyt tässä lupaa, koska mä olin antanut sille aikaisemmin. Ja se pongas nyt, että mä olisin tuolla jossain laajavuodessa, ei se ihan oikein pongannut tältä kotitietokoneelta tätä paikkaa. Koska se ei nyt, paikka on sen mielessä tuolla keskellä metsää, niin se ei osaa valita, että mikä järvi se olisi. Tässä on lähellä järviä, että nyt jos se kännykälläkään esimerkiksi ei tunnista oikein sitä järveä, minkä rannalla olette, kun te päätetään, että tätä tai olette jo autossa menossa, niin sitten valkkaatte käsin sen järven klikkaamalla täällä jotakin kohtaa järvessä, niin se siirtää ton täpään sinne ja tekee sen raportin sitten sinne. Löytääköhän tuota pikkulampea tuolta? Ei näköjään löydä. Laitetaan tuohon rautpohjaan noin. Sitten otetaan nesta siinä. Täällä kerrotaan nyt luisteltavuus. Eli pohjalla tuntematon, punainen ei voi luistella, keltainen voi luistella jotenkuten, sininen luisteltavaa ja vihreä hyvin luisteltavaa. Laitetaan nyt vaikka tuo sininen. Ja sitten tieto siitä, että on kuinka paljon jäätä, on täysin jäässä, lähes jäässä, alle puolet jäässä ja auki. Täysin jäässä. Ja sitten, että miten tämä raportti, mistä tämä tieto on saatu. Itse luistellen jäältä ilman luistimia, rannalta, ohikulkuraportti ja niin poispäin. Niin pistetään nyt vaikka tuosta ohikulkuraportti. Ja sitten voi kommentoida. Ei ole lunta eikä vettä. Jään pinta on kova. Jotenkin näin. Ja nesta siinä. Ja sitten mä näyttää, että tämmöinen raportti on menossa. Ja nyt kun mä painasin tuota vihreätä nappia, niin se tallentus tuonne. Eli tätä kannattaa käyttää kännykässä. Tämä on nopeampi ja yksinkertaistettu versio tuosta raportoinnista, mutta täysin riittävä. Ainut tieto, mitä näiden valikkojen lisäksi tarvii, on lähinnä se, että onko sillä lunta, onko sillä vettä. Ne voi kirjoittaa tuohon käsi. Mä en nyt viitti tuota laittaa, koska mä oon tänään laittanut niin paljon testiraportteja ja muutenkin. Kokeilkaa tuota kännykällä. Niin ei ole tekosyitä siihen ainakaan, että olisi liian vaikeaa tehdä tuo jääraportti. Nyt kovasti kaikki raportoimaan, että päästään luistelemaan.